Ja mitä olisi messut ilman suomalaista kuorma-autoa? Sisu juhlii tänä vuonna 90-vuotis juhlavuottaan ja käydään vähän kuulostelemassa ja katselemassa, mitä Sisulla on tarjolla tällä kertaa. Päivää tee. Päivää. Tehdäänkö näin vai mitä? Voidaan tehdä näin. Me varastetaan sut hetkeksi. Selvä. Me tultiin vähän katselemaan, mitä Sisulla on tarjolla. Sisu 90 vuotta tänä vuonna. Kyllä. Juhlavuosi ja messuilla ollaan nyt aika vahvalla kalustolla. Mitä teillä on täällä tarjolla? Joo, tosiaan niin nimenomaan 90-vuotis juhlavuoden kunniaksi niin tuotiin tosi laaja semmoinen, voisiko sanoa jopa läpileikkaus siitä, mitä me tehdään Karjaalla ja mitä kaikkea erilaista me tuotetaan. No me nyt seistää tässä tuoreimman militarituotteen, Sisu GTP edessä, mikä aika monelle varmaan tuttu uutisista ja muista, että se on ollut nyt näkyvissä paljon, koska Puolustusvoimille toimitettiin nyt ensimmäinen sarja tuossa kesä-heinäkuun taitteessa. Sitten näistä siviiliautoista, niin Polar-tuotteistosta, niin meillä löytyy täällä nyt tehdasvalmiita tuotteita. Nämä on ehkä hyviä uutista seuraajillekin, ainakin tämä ensimmäinen on tuttu, että siitä ei taida olla kuukausi takaperin, kun Helena Uutisia juontikin ja kävi koeajolla ton Haulerin kanssa. Ja sitten tuossa on seuraavana, niin on sitten tehdasvalmis sora-auto, että se on niin kuin meidän myydyin tuote ylivoimaisesti. Ja se mitä uutta meillä on siinä tänä vuonna näyttää, niin se on nyt ensimmäistä kertaa meillä on facelifti näytillä täällä messuilla isolle asiakasryhmälle, niin siellä on paljon mielenkiintoista uutuutta. Ja sitten tuolla viimeisimpänä tuommoinen tumman puhuva nopean toimituksen tehasvalmis nosturiauto, eli 5-akselinen Sisun nosturiautoalusta ja sitten siinä on tommonen Hiabi 1058. Se on niinku 8-jatkoinen peruskone ja sitten siinä on vielä 6-jatkoinen Jibi siinä jatkeena. Tämä facelifti on mielenkiintoinen uutta siellä, varsinkin kuljettajan mukavuutta ja turvallisuutta ja kaikki on korostettu. Ja yksi mielenkiintoinen juttu siellä on tämä iso näyttö. Sieltä pystyy ohjata ilmeisesti kaikenlaista. Joo, tosiaan meillä on siinä semmonen iso 12-tuuma kosketusnäyttö, että siinä on kuljettajalle sit tarjotaan visualisoinnin muodossa niin kuin esimerkiksi akseleiden asennot, sen lisäksi akselikuormat näkyy siinä kuljettajalle ja sen lisäksi on sitten hydrauliikan hallinta ja nähdään, että mitä toimintoja on päällä ja sitten sen lisäksi valaistus, niin kuljettaja pystyy itse konfiguroida kaikki valaistukseen liittyvät asetukset. Et tuotu paljon lisää uutta ja muunneltavuutta ja semmoista, mitä asiakkaat on toivonut. Kuinka myynnillisesti tämä juhlavuosi on mennyt ja lähtenyt liikkeelle? Tietenkin ollaan jo aika pitkällä vuodessa, mutta minkälainen tilanne on kuorma-automarkkinoilla? Meillä on ihan hyvä tilanne tällä hetkellä, että meillä on tilauskanta ulottuu tuonne vuodenvaihteen jo toiselle puolellekin. Ja tilauksia on nyt tullut, sanotaan, että mun mielestä vilkkaammin kuin mitä alkuvuodesta, että se kertoo vielä niin kuin ja lupaa tosi hyvää ensi vuodelle myös. Ja meillä on aika isoja hommia tulos myös tuonne ulkomaille tällä hetkellä vientiin, että se on niin kuin tosi positiivinen merkki, että me lähdetään luottavaisen ja aika kiireisenäkin tulevaa syksyä. Loistava asia, että suomalainen Sisu näkyy meillä sekä maailmalla. Kiitoksia Teemu. Kiitos ja mukava olla täällä ja pitkästä aikaa ja kaikille ammattilehden lukijoille ja katselijoille terveiset täältä Powerista.